Sitten tulikin mieleen siitä viikonlopusta, että kato, mä ajattelin, että mä veisin ton autohuoltoon Fuenirollissa, kun siinä tulee määräaikaishuolto. Aivan. Ja mä kuvittelin, että se 5000 kilometriä riittää siihen, että me niinku tullaan tosta nyt tuo retki, mutta kuule, että mä nyt en laskisi hirveästi sen varaan, että jotta me saatais edelleenkin ajella tässä vähän niinku reilummin, niin se voisi viedä tuon Torreviassa huoltoon. Niin, no me ollaan siellä nyt 2 päivää joka tapauksessa. Niin sen kato voisi ihan hyvin huollottaa siinä. Oot oikeesti. Niin. Pitäis vaan löytää sieltä hei, onhan meillä Vanadu. Siis otetaan Hetaa yhteyttä. Eikö Heta voi selvittää meille, että miten mä saisin autohuoltoon? No sen takia hän siellä on ja varmaan odottaa, että aika, vaan kuulisi jotain meistä. Nyt sitten, tässä vaan niin mietin, että mä päätin jo Suomessa, että mä vien auton huoltoon Espanjassa. Koska se on... Olisiko se niin kuin 1/4 niistä kustannuksista, mitä auton huoltaminen maksaa Suomessa? Siis mitä sanotko vielä? Joo, 1/4. Okei. Eli kun mä lähden Helsingistä Jyväskylään, mä varaan sieltä auton huollon, että mä Jyväskylässä mä saan paremmin sen auton, kun mä saan sen jopa 2 viikossa sen ajan. 2 viikossa? Joo, kyllä. Mutta Helsingissä mä joudun odottamaan melkein kuukauden, että mä saan määräaikaishuoltoon auton. Ja mun pitää olla valmis maksamaan siitä noin 300. Riippuen mitä sille tehdään, mutta kun kaasuautoa huoletaan nyt tuolle vähän tiuhempaan tahtiin 15 000 välein, niin mun pitää niinku vähintään se 300 niin aina löytyy rahaa. No, plus miinus. Ja nyt mä ajattelin kokeilla, että eihän mun ole pakko huolattaa sitä siis Suomessa sitä autoa. Riittää, että mulla on merkkihuolto. No niin. Silloin sen auton tää oma vakuutus pysyy voimassa. Ja semmonen merkkihuolto löytyy kyllä ihan varmaan Torreviasta. No niin. Heta voisi selvittää. Terve Heta! Pitkästä aikaa. Mitä kuuluu Suomeen? Moikka moikka. Hyvää kuuluu. Tosiaan Suomessahan tulee varmaan vettä ja alkaa lämpötilat pikkuhiljaa syksyä kohden laskea ja illat pimentyä. Mutta tosiaan me Vanaduulla tehdään ihan joustavasti etätöitä ympäriämpäri Eurooppaa ja maailmaakin, jotenka itse mä oon täällä Espanjassa ja täällä paistaa kyllä aurinko. Aurinko jo on lämmintä ja ihan tämmönen kesäkeli vielä pitkälle tonne syksyyn. Niin. Okei. Kuule, mulla olisi sulle homma. Eli Torreviehaan pitäisi saada auton huolto. Merkkihuoltoa. Mä laitan sulle vielä kaikki speksit tekstiviestillä, mikä auto, mikä tyyppi, paljonko kilometrejä, että ne tietää mikä huolto. Niin sanot vaan, että kaasuauto ja niin päin pois, niin pistä mulle viestiä sitten, kun saat hommattua. Mutta Torreviehaan ensi viikonloppu jotenkin. Hyvä. Joo, kuule, onnistuu auton huolto kyllä nyt viikonloppuna Torreviehassa. Mä vähän selvittelen asiaa sulle ja katon teille sen kuntoon. Laita vaikka vielä tarkemmat tiedot mulle, niin mä sitten palaan sulle siitä asiaa, kun mä saan tiedon kanssa itse, että koska ja monelta. No niin. Kiva juttu. Pistä viestiä. Heippa. Kiitos. Moi moi. Siivotaan tässä nyt näitä. Joo. Tämän mukaan. Joo. Otat sä hei muuten vielä pähkinöitä? Voisin mä ottaa. Hei, oota. Mut siis nyt tuli viesti. Joo, moikka! Kuule, nyt onnistui se autohuolto sinne Torreviehaan nyt viikonlopuksi. Eli se olisi sitten lauantaina 9:00 se autohuolto. Ja tosiaan onnea reissuun ja toivottavasti kaikki menee hyvin ja soitellaan taas, kun tarvitte apua. Kiitos sinulle paljon. Moi moi! Olipas nopeeta! Hän on järjestänyt meille Torreviehaan autohuollon. Mä pistän vielä kiitos. Kiitos, Heta. Ja sydämen kuva perään. Noin. Näin se käy. Hetalle pähkinöitä.